Toni viimeisestä hinnasta, moikka. Nyt meillä on esittelyvuorossa meidän vaihtureista CLS Coupe 2015 vuosimallia. Nelisylinterinen 2-litrainen dieselmoottori, 170 heppanen, 125 kilowattinen, oikeinkin reipas, 9 laatikkoin pykäläinen laatikko löytyy autosta. Ja nyt suoritetaan tämän vehkeen koeajo. Se suoritetaan itse sillä, että ollaan samalla menossa vähän pelaa golfia, niin myöhemmin näette, että minkä verran tämän auton takatila imee kamaa. Tässä on myös semmoinen, että jos ajatellaan, että tämä kuuluu F-segmentti, joka on ehkä vähän harvinaisempi segmentti niille, jotka ei sitä tunne. Eli jos ajatellaan Mercedes-tuotelinjaa, niin käytännössä tämä sijoittuu E-sarjan ja S-sarjan väliin. Eli tämä on pikkasen isompi kuin E-sarjalainen Mersu, mutta pienempi pikkasen kuin S. Luksusautosta kuitenkin kaikkineen kysymys. Tosiaan tämä 2015 facelifti toi mukanaan uudistuksina ton näytön, 8-tuumainen värinäyttö, sitä ei löydy tästä mallista vanhemmista, eli 2014. Samoin kone uudistui moottorin osalta siten, että tämä täyttää Euro 6 päästövaatimukset, eli on sinänsä jopa hyvä ympäristöteko tällä ajella. Itse autosta sen verran, että sisusta on myös muuttunut, eli niin kuin näette, täällä on jalopuuta, nahkaa, erittäin viimeistellyn näköinen. Kaikki löytyy ihan niin kuin näppäimet tästä läheltä kuljettajaa ja on helposti hallittavissa. Lisäksi tässä versiossa on lisävarusteena, mikä ei aina tule mukana, niin navigaattorit, joka sitten kertoo missä päin mennään. Ja tämä on Euroopan laajuinen kartasto. No sitten auton ominaisuuksia mietitään, mitä käytetyssä nyt sitten voisi olla ja tulla vastaan, niin minkälaisia välyksiä löytyy esimerkiksi etupuolelta tai toimiko vaihteisto moitteetta. Tähän autoon on juuri teetetty iso huolto. Samalla on pyydetty tekemään tarkistukset näiden välysten osalta, eli kaikki etupyörän laakerit ja takapäät ja muut. Ne on käyty läpi siellä tarkastuksen yhteydessä ja niihin ei ole mitään havaittu, eli auto on ihan täysin loistavassa ajokunnossa, niin kuin tietysti pitää tämän hintaluokan auton ollakin. Muilta osin, jos ajatellaan vaihtamista, niin kaikki käy todella pehmeästi. Esimerkiksi nyt täällä on 7. vaihde päällä. Vauhtia meillä on 80, mikä on aika lähellä myöskin tämän tien nopeusrajoituksia, eli pysytään niin kuin siinäkin mielessä. Lisäksi tästä löytyy myöskin mahdollisuus käyttää rattivaihteita, jos tarvii ruveta kiihdyttelemään vähän reippaammin. Mutta todella pehmeitä vaihtamista. Muilta osin oikeastaan, jos ajatellaan ohjauspyörän kunto, mikä on aina käytetyssä vähän kysymysmerkki. Täällä ei ole paljon käytetty sormuksia eikä muuta semmoista, mikä olisi repinyt rattia. Edellinen omistaja itse asiassa on erään yrityksen johtaja ja hän on ajellut tällä käytännössä työmatkaa. Sen takia kilometrejäkin on aika vähän, ei ollut pitkät matkat kulkea ja auto on pidetty kuin kipeätä lasta. Eli on oikeastaan ihan kaikkineen tip-top tämä auto. Jos katsotaan jarrupalojen kuntoa, pistetään tuosta radion pienemmälle, voidaan kuulla ne, että onko siellä paloissa mitään häikkää. Ei tärrää, ei ota kiinni eri puolelta eri aikoihin. Kaikki käy aika sulavasti, eli siellä on palaa jäljellä ja varoittimethan niistäkin sitten löytyy, kun aika on kypsä niiden vaihdoille. Siinä olikin sitten nämä sisätilat, tärkeimmät varusteet ja esittelyt. Seuraavana siirrytään sitten tuohon ulkopuolelle. Näette vielä maalipinnat, näette tuon valot, hienot ledit, uudet kehikot, mitkä on faceliftin 2015 mallissa mukana. Ja sitten ennen kaikkea tuo iso tavaratila, mikä tässä autossa on selkeä vahvuus, mikä on ehkä aikaisemmin ollut teille vähän epäselvää, mutta käydään ne läpi ihan kohta. Käydään läpi sitten tämä auto yksilönä tarkemmin, että mitä tämä pitää sisällään, missä kunnossa on maalipinnat, missä kunnossa on kaikki sisusta. Eli ensimmäisenä mitä tässä pitää huomioon ottaa tässä kyseessä versiossa, niin tämä on aivan huippusiisti maalipinnoiltaan.
samoin sisätiloilta, eli täällä on ollut vanhempi herrasmies omistajana aikaisemmin ja tota niin, vanhempia lapsia, eli täällä ei ole mitään tussikuvia tai mitään muutakaan irtomateriaalia täällä auton sisällä. Ja peltipuoli on tosiaan, niin kuin sanottu, niin viimeisen päälle kunnossa. Eli oikeastaan ensimmäisenä, kun katsotaan tänne takatiloihin, niin huomataan tää verhoilun ja kaiken muun siisteys täällä. Eli kaikki on käytännössä uutta vastaavassa kunnossa. Penkeissä ei ole mitään ylimääräisiä painaumia eikä mitään muutakaan. Tää kupee korimalli saattaa hämätä hiukan siinä, että se näyttää, että se on matala, miten tonne sopii kyytiin ja muuta, mutta nehän on tän auton ihan huippupuolia. Eli 180 senttiä iso kaveri istuu täällä oikeastaan ihan täydellisesti, ettei oikeastaan mitään, tässä istuu ihan mielellään pidemmänkin matkaa. Eli toi kupe ei syö täällä niin kuin varsinaisesti jalkatilaa tai mitään muuta. Eli erinomainen siinä suhteessa. Matkustamossa sit sen verran käydään läpi. Niin todella mukavat säätömahdollisuudet. Tää istuu silmään tää sisusta ihan täydellisesti, eli ei ole periaatteessa mitään sellaisia, mitkä heti tulisi silmiin. Se mikä tässä on ihan huippua, niin jälleen se, että kuljettajan penkit ja kaikki muut toi 3 vuotta vanhaan autoon, niin on kyllä todella hienossa kunnossa. Ja toi on erittäin hyvällä maulla tehty tää sisusta, kun se on tummaa kokonaan, eli sitten nämä jalopuut on myöskin tohon värimaailmaan erittäin hyvin sopivia. Itse pelleistä ja näistä kylkimaisemasta, niin käytännössä mitään suurempia jälkiä ei ole. Plommoja ei ole tai semmosia ihmeellisiä, ainoastaan normaalista kulumisesta johtuvia. Mutta nyt vaikka on vähän kostea keli, niin ei näe tuota maalipintaa, niin se ei ole mikään harjakoneessa kymmeniä kertoja pyöritetty täysin niin kuin naarmuuntunut pinta. Eli tää on erittäin hyvässä kunnossa. Konepellissä on ainoastaan muutama kivenisku tullut, mutta ei käytännössä mitään muuta. Sitten tämä 2015 facelift näkyy hyvin tässä, eli timanttikuvioinen etumaski, vähän vahvemmat puskurilinjat ja sitten tota, niin suuremmat ilmanottoaukot tuli tähän 2015 vuoden malliin sen moottorin uudistusten lisäksi. Ja tässä versiossa tosiaan parkkisensorit sekä keulassa että sitten tuolla takana. Alumiinivanteet kuuluu kuvioon. Sitten meillä on toiset pyörät. Molempien renkaiden kunto on erittäin hyvä. Kesärenkaat on käytännössä uudet. Ja melkein puolen matkustamo. Myös se voidaan sanoa olevan oikeastaan aika lailla täydellisessä ja timanttisessa kunnossa. Mitään jälkiä ei ihmeellisemmin ole. Jalat on noussut kivasti, kun on menty kyytiin, eli ei ole naarmutettu näitä muovipintoja. Aivan pirun hienossa kunnossa oleva auto. Ja sitten takamatkustajan tilat sama juttu kuin toisella puolellakin, eli käytännössä ihan huippukunto. Se mikä tässä kupeessa yllätti ehkä mut itse kaikista eniten, aikaisemmin on tuttu, niin on se, että huolimatta tuosta virtaviivaisesta luukista, mikä tässä autossa on, mitä tavaratila on tajuttoman iso. Eli mä en käytännössä monessakaan autossa nähnyt. Ja niin kuin aikaisemmin jo käytiinkin läpi, että tämä sijoittuu mobiililaitoon vähän isommat kuin V-sarjalainen, mutta pikkusen pienemmäksi kuin S. Eli täällä on käytännössä 2 golfbagia lattiatasolla. Eli mahtuu tänne ilman mitään ongelmia. Siellä on kengät, siellä on mailat. Mitään ei tarvitse päkistä ottaa pois. Kaikki driverit, kaikki muut mahtuu molempiin päkeihin paikalle. Eli tää on todella iso tää tila. Ja tässä versiossa on sitten myöskin niinku mahdollisuus kääntää penkkejä. Ja niiden säätimet löytyy täältä. Tääkään ei ole vakiovarusteena mielestäni näissä vehkeissä, vaan on lisävaruste. Ja tässä sama juttu, eli kaikki nämä kuormaustilan muoviosat on erinomaisessa kunnossa, eli siinä ei ole mitään ihmeellistä. Eli käytännössä tästä seuraavalle onnelliselle omistajalle huipputaloudellinen, todella siisti kuntoinen
ja oikeastaan niin kuin suunniteltu ihan niin kuin arjen luksukseksi tämä auto. Ehdottomasti niin iso suositus tästä autosta kaikille. Hinta on kohdallaan niin kuin meillä on tapana ollut. Eli ei muuta kuin rohkeasti yhteydenostoja, tehdään tarjous, toimitetaan kotiin ja pääsette nauttimaan todella hyvistä kyydeistä. Ja mitä, me lähdetään jäätyyn kolkkeen tälleen ja moikka!